Sukututkimuksemme tarkoituksena on selvittää, mistä Saksin suku on lähtöisin ja minkälaiset henkilöt ovat osallistuneet geeneillään yksilöiden ominaisuuksien syntyyn ja kehittymiseen. Minkälaisesta taustasta ja minkälaisten vaiheiden kautta sukumme on muodostunut. Suvussa ja perhepiirissä on tarinoita, perinnetietoa, jotka alkavat viehättää tai joiden todenperäisyys kiinnostaa. Vanhat asiat, vaikka ne usein oman aikansa näkökulmasta olisivatkin olleet ikäviä, esimerkiksi jos joku esi-isä on joutunut käräjille viinanpoltosta, myöhemmin vain huvittavat. Meille karjalaista sukujuurta oleville on tärkeää karjalaisen identiteetin säilyttäminen, ja siinä sukututkimuksella on merkittävä rooli. Seurakunnat velvoitettiin lailla pitämään kirkonkirjoja vasta vuodesta 1684 alkaen, mutta monessa seurakunnassa kirkonkirjojen pito aloitettiin vasta 1700-luvun puolivälissä. Kirkonkirjoja varhaisemmalla ajalla kirjallinen dokumentaatio vähenee. Kaikki alle 100 vuotta vanhat tiedot eivät ole julkisista rekistereistä saatavissa. Näiden tietojen keräämisessä sukulaisten myötävaikutusta ja aktiivisuutta erityisesti tarvitaan. Taustatarinat, yksityisarkistojen ääni- ja kuvatallenteet, artikkelit ynnä muiden kerääminen on sukutiedon keräämisessä aivan keskeisessä asemassa. Ja ne muodostavat sukujuonteen ja taustojen tallennuksen kanssa laajennetun sukututkimuksen. Rippikirjat ja käräjäpöytäkirjat ynnä muut jaksavat kyllä odottaa. Parempi tutustua eläviin sukulaisiin ja heidän muistoihinsa ennen kuin lippu vedetään taas puolitankoon. Moni on tutustunut läheiseensä vasta kuoleman jälkeen hänen aivan uudenlaisiin piirteisiinsä, kun perukirjoitus, jäämistöstä löytyneet kirjeet tai tavarat ovat kertoneet vaiettuja, joskus kipeitäkin asioita. Olkoonkin, että aika kultaa muistot, niin sukututkimuksen taustoistuksen kannalta henkilöistä saatavat tarinat, elämänkerrat tai muut sellaiset ovat aivan keskeisessä asemassa ja antavat historialle kasvot, jopa sen sisäisen ytimen. Ilman näitä jäljelle jää vain yleinen ja yksityinen arkistotieto.